Oikein paljon morjenstuksia sinne kotikatsomoon täältä Videospacein toimituksesta. Tässä mulla on 3 elokuvaa ja tää on vähän erilainen video siinä mielessä, että nyt näitä kaikkea 3 elokuvaa yhdistää se tekijä, että mä oon vain kerran nähnyt tätä ennen elokuvateattereissa, silloin kun nämä on ollut aika uusia. Ja nämä kaikki 3 elokuvaa minä kävin katsomassa Hervannan elokuvateatteri Kinolassa sitten, ja siinä oli muutama etu, kun kävi katsomaan Kinolassa eikä lähtenyt sitten niin kuin bussilla Tampereen keskustaan. Ensinnäkin se oli halpa, 10 markkaa per elokuva. Ja sitten toisekseen ikärajat. Siellä harvoin kysyttiin mitään ikärajoja. Oikeastaan kaikki K18-elokuvat, mitä ikinä oli, niin joskus 12-vuotiaana mentiin kattoon sinne. Ja myöskin se, että se oli lähellä. Ja ei sitä kauhean kauaa tullut tai kestänyt siihen, että ne tuli sitten sinne niin kuin esitykseen. Se oli melkein yhtä hyvä, kun olisi käynyt katsomassa keskustassa ne. Ja siellä tuli katsottua niin kuin todella monta elokuvaa. Mä oon aikaisemminkin puhunut tästä Kinola-ilmiöstä ja varmaan tuun vielä joskus puhunkin siitä sitten. Mutta nämä tosiaan oli semmosia, mikä nyt tuli sattumalta tai aika peräkkäin tuli katsottua uudestaan nyt sitten. Niin kun, nämä on kaikki 4K Ultra HD julkaisuja sitten, niin aloitaanpa katsomaan siinä. Aakkosjärjestyksessä mennään ja tässähän mulla on nyt Dante's Peak, eli Danten piikki. Vuonna 1997 tuli tämä elokuva ja tässä näyttelee Pierce Brosnan, eli Berse Brosnan ja myös sitten itse Sarah Connor, eli Linda Hamilton. Ja tämähän kertoo hyvin yksinkertaisen tarinan semmoista kaupungista, jonka nimi on Dante's Peak ja siellä on semmoinen tulivuori lähettyvillä. Mä en tiedä, ei tää varmaan mikä oikea paikka on, mutta niin kuin tässä elokuvassa se on paikka, jossa on tulivuori ja se tulivuori pikkuhiljaa alkaa signaloimaan semmoista aktiviteettia ja sattumalta sitten Pierce Brosnan ja sen tulivuoriporukka saapuu sitten paikalle sinne, alkaa tutkia tätä seismistä toimintaa ja alkaa pikkuhiljaa huomaan hälyttäviä merkkejä siitä, että kyllä Dante's Peak on pikkuhiljaa heräämässä. Ja luonnollisesti, koska tämä on katastrofi-elokuva, niin Pierce Brosnanin hahmolla tällä ukkelilla, niin totta kai sillä on sitten tämmönen menneisyyden trauma, että tulivuori tappoi hänen vaimonsa, koska hänen varoitustaan ei kuultu tarpeeksi aikaisin ja nyt sitten kun sillä on se trauma, niin siis se tuntuu niin kuin olevan ylivarovainen siinä, se antaa heti hälytyksen ja sitten hänen esimiehensä ei suostu ottaa kuuleviin korviinsa sitä, että niin kuin heillä ei ole varaa tehdä vääriä hälytyksiä, koska kyllä tässä kaupungissa parhaaseen Jaws-tyyliin on just tulossa joku tämmönen joku maatalousfestivaali. Mä en nyt muista mikä se oli, mutta totta kai siis semmonen mikä on niinku vuoden tärkein niinku tämmönen yleisötapahtuma, mikä on ilmeisesti niinku tosi taloudellisesti tärkeä tapahtuma sitten, että sinne se ei saa mennä missään nimessä pilalle, varsinkaan minkään tulivuorivaroituksen takia, ei todellakaan. Ja luonnollisesti sitten oli semmoinen nätti kahvilan pitäjä siinä sitten, eli tää Linda Hamilton. Niin, oliko se kahvilan pitäjä ja sitten se oli samalla, oliko se apulaispormestari, joku tämmönen siinä oli se kuvio ja totta kai siinä lempi leimahtaa, kun sitten tulivuori leimahtaa, niin sitten Pierce Brosnan ja sitten Linda Hamilton joutuu menemään ympäri ämpäristä kylää, kun ne pelastelee ensinnäkin Linda Hamiltonin anopin sieltä sitten jostain ja sitten ne lapset, jotka oli sen tykönä hoidossa ja maan kautta siinä varotaan tuhkavyöryä ja laavavirtaa ja mitä kaikkea, talot sortuu ja tällä joo. Tää on siinä mielessä ihan kiva elokuva, ohjaajana muuten oli Roger Donaldson. Että siis tää on niin tosi fyysinen elokuva ja tässähän oltiin otettu pieniä ensimmäisiä askeleita sitten, että animoidaan jotain semmoista, mikä voi olla oikeasti olemassa. Twister muuten on myös samanlainen elokuva, mitä näin elokuvateatterissa, siis se alkuperäinen Twisteri, mä en ole ikinä sen jälkeen nähnyt, mutta siihen aikaan alettiin jo käyttää niin kuin pikkuhiljaa tätä CGI-tekniikkaa, siis luomaan tämmöisiä niin kuin luonnonmullistuksia tällä ja jos en nyt ihan väärin muista, niin tää on aika lailla ensimmäisiä näitä tämän tyylisiä elokuvia. Okei, Vulcano tuli samana vuonna ja Vulcanosta mä oon puhunut erikseen siinä sitten Paskasaavon jaksossa. Itse asiassa voisin verrata nyt siihen Vulcanoonkin sitten myös tässä, kun kerta puhutaan tästä. Ja itse asiassa siinä Vulcanon arvostelussa taisin sanoa, että niin saakelita pitäisi toi Dante's Peak nähdä uudestaan. Joo. Niin,
hienosti tehty, siis sillä että kaikki mitä on voitu tehdä praktikaalisti, on tehty praktikaalisti. Ja sitten tässä on vähän käytetty sitten semmoista niin kuin CGI-komposiittia, että ne on oikeasti kuvannut jotain pienoismallia. Esimerkiksi se pato murtuu siitä, niin ne on oikeasti kuvannut semmoisen pienoismallilla. Ja sitten komposoinut sen sillään kuvaa. Onko se täydellinen? Ei, mutta siis sillä lailla niin kuin, kyllä se näyttää aika hyvältä. Siis se, ottaen huomioon, että niin, se on tehty tällä tavalla. Näyttää aika hyvältä ja kaikki nämä tämmöiset tuhkan peittävät metsät ja tällainen. Niin kyllä tässä on niin kuin, huomaa, että studiotyöskentelyyn on käytetty paljon aikaa ja vaivaa kyllä. Ja siis niin kuin, laavaa virtaa sieltä, niin kun, tiedätkö, siellä näkyy, että se on selvästi kaadettu oikeasti jotain tököttiä sieltä sitten tietyissä kuvissa. Ja tietyissä kuvissa se on sellainen niin kuin CGI-komposiitti sitten jo. Tää on kyllä niin mammarifilmi, siis tää on niin vanilja-elokuva, tiiäks, että okei, se ei ole iso kaupunki tää Dante's Peak, mutta kun tulivuori purkautui, niin mä en muista, että nähdäänkö tässä ketään muita kuin nämä kaksi henkilöä tässä elokuvassa, jotka niin kuin kuolee niin kuin kameran edessä. Mä veikkaan, että tosi tilanteessa. Pelkästään se, niin kuin ne myrkylliset kaasut tappais varmaan jo niin kuin satoja ihmisiä kyllä. Mutta tässä elokuvassa tosiaan ei nähdä tämmöistä. Ja varsinkin se loppu, niin kuin, ai saakeli, mä nauroin ääneen, että niillä on semmoinen NASA, semmoinen tutkimusrobotti siellä ja Berse Borsnan antaa signaalin siihen, että hei, kato, ne on loukussa tässä paikassa, että mä menen pistää painaa nappia siitä ja sit, oh no, tunneli sortuu tällä ja siis niinku, no okei, mä en tiedä, mä en nyt halua välttämättä suoraan spoilata sitä, mutta se on niin naivi se loppu ja siis semmonen niin imelän onnellinen se loppu, että ei niinku mitään järkeä, mutta siis huomaa, että tässä vaiheessa niin alkoi elokuvat muuttuu tämmöiseksi enemmän perheystävälliseksi siinä, varsinkin jos ne on tämmöisiä kalliita elokuvia. Ja elokuvia, joiden ei tarvitse olla mitenkään järkyttäviä, tiedätkö, että jos miettii vaikka katastrofielokuvia, vaikkapa Charlton Hestonin se Earthquake, niin siinä näkyy sentään, kun ihmisiä kuolee. Liekehtivässä tornissa kuolee paljon ihmisiä palaa ja tällään, mutta niin kuin, tässä on pyritty niin paljon minimoimaan kaikki mahdolliset tämmöiset ihmisuhrit, kun voi olla. Taloja sortuu ja ajoneuvoja räjähtää ja tällä, mutta ei oikeastaan ketään näy kuolemassa. No joo, siis ihan sama voisi pädetä nykyaikaiseen näihin tämmöisen jokin supersarjakuva-elokuviin, siis supersankarielokuviin, että niissäkin taloja sortuu, mutta kukaan ei tunnu ikinä saavansa surmansa. Ellei se ole joku pahis tai joku merkittävä hahmo, niin ehkä silloin just. Kyllä mä annan tälle Roger Donaldson elokuvalle, sanotaan vielä se ensin, niin ennen kuin arvosanaa, niin siis oli tosi hyvän näköinen kuvanlaatu, siis ihan älyttömän jees, että että kyllä siis tää oli oikein onnistunut kyllä Universal kautta Kinolorber masterointiin. Ainakin mun silmään näytti todella hyvältä, todella upea ja kirkas ja yksityiskohtainen kuva. Ja just tätä missä 4K-kuva on parhaimmillaan, siis siinä, on filmille kuvattu 90-luvun elokuva. Sitä voisi puhua, että viimeistä aikaa, kun kuvattiin filmille, niin sillä, että ne on hyvin säilytetty ja huolellisesti säilytetty ja huolellisesti tehtyjä elokuvia, ison budjetin elokuvia, niin silloin saadaan kyllä mun mielestä parhaita mahdollisia tuloksia kyllä. Mutta oli tässä myös extroja. Mun tietääkseni nämä kaikki extrat oli sitten DVD-versiosta. Mä en ole ikinä siis omistanut DVDtä tässä, mutta oli kyllä jo jonkun verran dokumentteja. Onko se tunnin dokumentti, mutta näistä voi aina päätellä kuvanlaadosta, kun on kuvattu silleen. Se on 4:3 ja semmoinen vanhan näköinen. Se voi aina päätellä, että se on varmaan kuvattu jotain DVDtä varten sitten jo. Sanotaan näin, ihan kiva 3 tähteä, ihan kiva ja kyllä mä varmaan uudestaan tuun kattoon sitä. Siis tää on tämmönen harmiton elokuva kuitenkin ja kyllä mä tykkään Pierce Brosnanista ja mä tykkään Linda Hamiltonista ja mä tykkään sitä efekteistä. Ja mä tykkään siitä, että tää etenee jännittävästi, tää osaa rakentaa hyvin sitä jännitystä ja tällä, että juuri oikealla tavalla, miten tämmönen filmi oikeasti hyvin toimii.
Niin, että annetaan sille se tosiaan se 3 tähteä sitten, joo. Ja sitten olikin tämmönen filmi, itse asiassa tää on mulla sikakauan ollut katselulistalla, koska mä muistan, että mä näin tämän silloin Kinolassa ja tää oli K-18 elokuva ja tätähän me pojat mentiin heti katsoa, että oi K-18 Ray Liotta, ui. Ja mä nyt puhun tästä elokuvasta nimeltä No Escape, taikka sitten Escape from Absalom. Mulla ei mitään käsitystä, minkä takia Suomessa ja Euroopassa tän nimi on Escape from Absalom. Ja sitten ilmeisesti muualla maailmassa tämän nimi on No Escape. Mun mielestä Escape from Absalom on paljon parempi nimi. No Escape on tosi geneerinen nimi, mutta kuitenkin. Eli tämän on ohjannut sitten semmonen sälländeri kuin Martin Campbell tietysti. Eli GoldenEyen ja sitten ton Casino Royale Bondien ohjaaja. Kyllä, hän tietää kyllä miten ihan hyvää actionia tehdään ja sitten pääosaan on jostain syystä valittu sitten Ray Liotta. Ja sitten tässä myös oli kova castingi, tässä oli myös Lance Henriksen ja sitten oli mä en ikinä muista ton äijän nimeä, mikä oli Lethal Weapon 3 se pahis se. Bye Billy, see you Billy. Eiku bye Billy, eiku miten se meni? Hi Billy, bye Billy, see you Billy. Se pahis, niin se on tässäkin sitten myös pahiksena. Ja Ernie Hudson oli kanssa tässä. Ja tässä on kovat näyttelijät, kyllä. Tässä siis näyttelee tää Ray Liotta semmoista ukkoa, joka on saanut tuomion sitten tämmöiseen futuristiseen vankilaan. Ja tää on vuonna 2022, niin se on semmoinen saari, mihin lähetetään sitten kaikki tämmöiset ongelmalliset vangit sitten. Ja siellä saarella sitten on käytännössä 2 heimoa, jotka siellä asuu. Näistä vangeista koostuvaa heimoa. Eli siellä on semmoiset pahikset, villi-ihmiset ja sitten siellä on nämä Lance Henriksen johtamat hyvikset sitten. Ja tosiaan se Billy johti näitä pahiksia siinä. Eli asetelma on aika lailla samankaltainen kuin tuossa John Carpenterin filmissä Escape from New York sitten, kyllä. Ja Ray Liotta on vähän tämmönen niin kuin vastentahtoinen sankari sitten, että se ei niin kuin haluaisi tehdä yhtään mitään. Se yrittää heti vaan paeta sieltä, mutta se pikkuhiljaa joutuu vähän niin kuin sitten unohtamaan tämän lone wolf-asenteensa ja tekemään sitten yhteistyötä näiden muiden kanssa sitten pikkuhiljaa, että muuten sieltä ei ole kyllä mitään mahdollista paeta. Eli vähän niin kuin yhdistellään myös Papilloonia tähän sitten kanssa, että vankisaari ja sieltä pakeneminen, mutta kyllähän tässä keskiössä on sitten tämä näiden tämmöinen heimosota sitten, mikä siellä on, näitä pahikset ja hyvikset ja tietysti nämä vanginvartijat, jotka sitten jollain satelliiteilla seuraa sitten, mitä siellä tapahtuu, niin ei niitä kauheasti kiinnosta, että kuka kuolee ja kuka jää eloon, että näin. Joo, tää oli tosiaan niin kuin oikein mun mielestä ihan hyvä seikkailuelokuva. Tässä on ihan menevää toimintaa. Se mikä tässä on hauskaa on se, että kuinka töksähtävä tää loppu on. Tässä kommenttiraidalla, vai oliko se tässä making offissa tää ohjaaja sanoi, että vittu, meille tuli vaan ilmoitus, että hei, meillä muuten ei ole enää rahaa, että tää loppukähy jää kokonaan kuvaamatta. Siinä on sillä lailla, että tämä yksi instanssi hyökkää sinne kylään ja sitten painaa nappia, pommit räjähtää ja kaikki ihmiset häviää yhtäkkiä siitä. Niin, se on kyllä niin jotenkin töksähtää, mutta aika hauska siitä huolimatta kyllä. Ja sit, tässä oli pari aika käppästä erikoistehosta, mutta täytyy kyllä sanoa, että kokonaisuutena tämä on huikean hyvin kuvattu ja siis upeasti tehty elokuva. Tässä on henkiä salpaavia tämmöisiä isoja kuvia kyllä. Mulle tulee mieleen se, kun ne on siellä vesiputouksen äärellä ja sitten se on sellaisia kallioita, ne on oikein ilmakuvia tällä, isoja kuvia, laajoja kuvia, helvetin siisti tehty kyllä. Ja nämä kylät on ihan hyvin tehty ja huomaa, että tässä on ollut isoja joukkokohtauksia tällään kyllä. Ja kyllähän se niin oli, että tämä VHS sitten, joka on K16, niin sitähän jouduttiin sitten leikkaamaan. Nyt heitän ulkomuistissa, mutta niin kuin lukee virallisessa leikkaustiedosta 5 sekuntia, mutta mä veikkaan, että se on kyllä varmaan vähän enemmän, koska 3 kohtaa mun mielestä oli leikattu. Minä katsoin, että mitä ne kohtaukset on. Niin ainakin se kohtaus, missä tää Billy, niin sitten sehän katkaisee sieltä yhdeltä pahikselta pään.
se on sillä, että se niinku viiltää sen kaulan auki ja se pää niinku kaatuu siitä, sillä että se paljastuu se verinen kurkku, niin sitä ei ollenkaan. Se on itse asiassa aika smoothisti, se on niinku vaan ja se on sellainen smoothistissa, se vaan niinku viiltää tällä ja sitten yhtäkkiä se niinku nauraa. Niinku. Se, tavallaan se ei näy ollenkaan sitä niinku surmatyötä siinä. Sitten toinen tosi lyhyt kohtaus oli se, kun yksi äijä on vartiossa sillä se on niinku, täällä suu auki. Sitten niinku palava nuoli lentää se äijän suuhun, niin mun mielestä sitä ei ollut ollenkaan. Tää saattaa kyllä olla sillä, että voi olla tätä, mä en vaan huomannut sitä, että se on, kun just räpäytät silmää, niin sä missaat sen kohtauksen. Sitten se kolmas, viimeinen kohtaus oli helppo huomata, se on vähän niin kuin töksähtää se ääni siinä, kun tää eräs hahmo tipahtaa sieltä sitten valtavan puuseipään läpi, niin se oikein kunnolla mäjähtää se niin kuin verisesti siinä sen selästä ulos se keihäs, mutta ei todellakaan tässä VHS. Se on muuten hauska, toi Martin Campbell sanoi, että joo, että tää siis elokuva sai paskaa silloin, kun se ilmestyi, että tämä oli tosi väkivaltainen elokuva. Ja, että joo, tämä siis perustuu kirjaan, mä en nyt muista kenen kirjaan se oli, mutta niin, että joo, se kirja on niinku ihan hullu väkivaltainen kuulemma verrattuna tähän. Mutta että joku tuottaja oli sanonut, että hei, tuohon pitää kuvata sitten siihen, että kun tämä äijä putoo, niin se pitäisi nähdä, että se tulee seivässä sen selästä läpi. Ne oli kuvannut siis niin kuin yksi ylimääräinen kuvauspäivä sitä varten jossain, oliko se Englannissa studiolla sitä kuvannut. Joo, tää toimii hyvin. Nyt tää sai vähän väriä tää kohtaus vielä loppuun. Se sama tuottaja oli kuitenkin sanonut, että mä sanoin, että se on kyllä liian väkivaltainen elokuva, että sitä pitäisi lyhentää vähän. Mutta siis Martin Campbell naureskeli, että okei, näin se meni. Joo, mutta semmoset oli leikattu siinä sitten ja kyllä nyt oli kiva nähdä tämä uudestaan. Mulla on tässä tää Umbrella Entertainmentin 4K-julkaisu Australiasta. Tästä löytyy saksalainenkin julkaisu ja on hyvän näköinen kuva, on upean näköistä kuvaa. Ja kuten Dante Speak, niin oikeeta niin kun, aitoa filmikuvaa ja about samoilta vuosilta kuin tämä oli 94, että muutama vuosi eroa siinä sitten, niin oli ilo katsoa kyllä ja oli viihdyttävä elokuva. En voi sitä kyllä mitenkään kiistää. Ehkä ainoa huono asia, mikä tässä on, niin siis Ray Liotta. Mun täytyy valitettavasti sanoa, niin paljon kuin mä tykkäänkin Ray Liotasta, ja siis mä tykkään ihan sikana hänen suorituksestaan, roolisuorituksestaan elokuvassa Mafia-veljet ja mitä kaikkea se on tehnyt, tosi hyviä leffoja, niin mun mielestä se ei vaan ole kauhean uskottava action-tähti kyllä. Se ei ole ehkä, tällaiset elokuvat ei välttämättä ole Ray Liotan niin kuin juttu. Tai sit se on jotenkin huonosti ohjattu tää hahmo, että se on jotenkin sillä lailla, että se on niin kuin hirveän etäiseksi jää. Ja siis hirveän niin kuin sellainen itsekkääksi näin, että siis mä en niin kuin tunne mitään, mulla ei mitään niin kuin kontaktia tähän hahmoon, että se on niin kuin se ainoa suuri syy sitten, että mikä tässä niin kuin hankaa vastaan, että voisi jotenkin kuvitella, vaikka Mel Gibson olisi tähän niin kuin ihan omiaan ollut kyllä tähän aikaan, nimenomaan Van Damme, Schwarzenegger, Stallone, niin kai siellä olisi ollut mistä, Seagali, niin siellä olisi ollut mistä valita kyllä, mutta niin kuin Ray Liottaan he päätyivät siinä sitten ja siitä vähän miinusta. Mä en tiedä, anteeksi mä nyt ehkä 3,5 tuntuu vähän niin kuin ehkä liioitellulta. Mä sanotaan vahva 3 tähteä. Kiistatta on parempi kuin Dante Speak, mutta mä annan nyt vahvan 3 tähteä kuitenkin siinä sitten. Että, ja ehkä se täytyy sitten katsoa uudestaan taas niin kuin, ehkä nopeammin kuin sitten 30 vuoden päästä sitten. Herra Jumala, kun on vanha. Siis 94 nähty elokuvissa ja sitten 2026 niin uudestaan. Ja vähän sama juttu koskee myös tätäkin elokuvaa, eli Sam Raimin elokuva The Quick and the Dead, eli Nopeat ja kuolleet, joo, ja tää tuli sitten ulos 95 sitten, ja tämäkin on käyty katsomassa siinä sitten, ja ai. Tästä ei ainakaan voi valittaa, että olisi huono näyttelijäkaarti, herra jestas. Tässä on Gene Hackman, sitten tässä on Lance Henriksen taas, Pat Hingle, Cary Sinise, Russell Crowe ja Gene Hackman, ja tietysti niin sokerina pohjana sitten on Sharon Stone, joka on sitten tämä
lännen pyssysankari sitten. Eli on tämmönen kaupunki sitten, mä en muista mikä sen nimi oli, mutta kaupunki, jota johtaa sitten Gene Hackman sitten, ja ihan samanlainen rooli, mitä sillä on tuossa Armottomassa, että se on varmaan sen takia saanutkin se roolin siitä sitten, ja se johtaa tätä kaupunkia. Mä en muista, oliko se nyt seriffi vai oliko se joku vaan rikas äijä sitten, joka on ostanut seriffin. Taisi olla jälkimmäinen. Niin, ja siellä se järjestää tämmöisen niin pyssysankareiden niin pyssykisan sitten, että 10 askelta ja bam. Siellä sitten käydään vähän niin kuin tämmönen revolverisankareiden kumitee-turnaus siinä. Ja sitten Sharon Stone on tämmönen hiljainen kostaja, joka on saapunut tänne kylään sitten saadakseen koston sitten. Ei varmaan ole nyt kauhean yllätys, että niin kun, heillä on tämmöinen niin Gene Hackmanin välillä sitten on tämmöinen synkkä menneisyys siitä sitten. Niin tämä on hyvin perinteikäs tämmöinen länkkärijuoni sitten. Ja sittenhän siellä on Russell Crowen esittämät sitten tämmöinen, oliko se joku pastorismies sitten, joka on ollut jossain vanhassa rosvojengissä ja se on vähän niin kuin puoliväkisin pakotettu tähän kisaan. Ai niin, siis toi tietysti Leonardo DiCaprio on tässä sitten semmoinen innokas Billy the Kid-tyylinen nuori pyssysankari sitten, joka on siltäkin paljastuu sitten menneisyyden salaisuuksia tässä. Oikeastaan kaikilta, joka on tässä kisassa, niin paljastuu vähän tämmöisiä menneisyyden salaisuuksia tässä. Kuten sanottu, tämä on ohjannut Sam Raimi, ja siis siinähän on ihan, siis Sam Raimimaisia kohtaukset, on tämmöisiä kummallisia kuvakulmia ja kamera-ajoja etenkin. Mulle tulee aina mieleen tästä leffasta, kun mä mietin sitä, niin se semmonen niin kuin Hitchcock zoomi siihen kellotorniin, missä se se viisari värähtää tällä. Ja sitten semmoisia nopeita zoomia, kun vedetään aseet tällä, ammutaan ja nopeita zoomia, kun äijät niin kuin lentää, tiiäksä, piruettia tällä ilmassa tällä. Ja mä muistan siis, tää oli tosi viihdyttävä elokuva silloin, kun tää silloin 90-luvulla tuli katsottua tällä. Ja on se vieläkin sitä, ja siis ehkä tässäkin voisi sanoa näin, että vaikka tää oli viihdyttävä elokuva, niin ehkä siis niin kuin kaikkein huonoin lenki jälleen kerran tässä on siis päähenkilö. Okei, siis ei mulla nyt ole välttämättä niinku mitään huonoa niinku valitettavaa niinku itse Sharon Stoneista. Se varmaan vetää ihan hyvin, mutta kun jotenkin kauhean niinku, se ei ole kauhean hyvin kirjoitettu hahmo ja se ei tule kauhean hyvin oikeuksiinsa mun mielestä tää päähahmo. Ihan samalla lailla kuin tässä No Escapeissa, että tuntuu, että se on niinku siis tosi tämmönen kliseinen no-name-kostaja ja siis kaikki muut tässä hahmokavalkaadissa niin koko ajan niinku varastaa Sharonilta siinä, mikä on sinänsä tosi sääli, että vähän erilaisella käsittelytavalla tästä olisi varmaan saanut paljonkin irti, mutta niinku, ja en mä tiedä mikä se olisi ollut, mutta niinku, se ei välttämättä ehkä ole tää sitten. Ja varsinkin, täytyy sanoa, varsinkin Gene Hackmanilla on tosi hyvä rooli. Hyvin samankaltainen niin kuin sanottu siinä kuin Armottomassa ja siinä on hyvää tunnelmaa siinä kun ne on siellä illallispöydässä, se on Sharon Stonein kanssa ja sillä Gene Hackmanilla on semmoinen tarina siinä, niin siinä on saatu hyvää niin kuin fiilistä siihen mukaan ja kaikki kuvat missä Gene Hackman on, rauha hänen sielulle, niin ne on niin kuin just sitä priceless kyllä ja näin. Ja toinen asia, mikä tästä ehkä vähän puuttuu, niin tää on just tämmönen niin Sam Raimi, niin vähän niinku semmonen, tiiäksä, kesy Sam Raimi, tiiäkö? Army of Darkness kesy Sam Raimi, että vaikka tässä nyt oli pari ehkä veristä kohtausta, niin mun mielestä taas kaivannut vähän enemmän ja vähän enemmän niinku jälleen kerran tätä väriä tähän niinku näihin taisteluihin. Jos on niinku aiheena on tämmöiset pyssytaistelut, niin se on aika nopeasti nähty sitten, mitä tässä nyt onkaan kyllä, joo. Joo, mä annan tälle elokuvalle, niin kyllä mä tällekin niin siis solid 3 tähteä annan, että oli se viihdyttävä, mutta niin kuin, ei se nyt mun mielestä mene sillä lailla päätyyn asti, mitä voisi ehkä kuvitella länkkäristä, joka on ohjannut Sam Raimi. Ja jos on varsinkin näin iso tähtikavalkaadi sitten, että, ja varmasti tulee katsottua uudestaan. Ja niin se piti kertoa vielä, kehua, kuinka upea, hieno, mahtava kuvanlaatu tässä on. Siis nämä näytti tosi hyvältä, mutta kun Sony Pictures Entertainmentin äijät, ne pääsee masterointihommiin, niin silloin kyllä luodaan kyllä niin upeita jälkeä. Että siis tää on
Yksi niin kuin viime aikojen parhaimman näköisistä 4K-levyistä, mitä on nähnyt, eli siis helvetin terävä, helvetin uskollinen filmi maailmalle ja helvetin niin kuin semmoinen kirkas kuva. Kyllä se on niin kuin, jokainen frame on todella tuo niin kuin sellainen niin kuin hymyn suupieliin, kun sitä katsoo kyllä tästä elokuvasta sitten. Kyllä. Suosittelen ehdottomasti, ainakin kuvanlaadun referenssimatskuksi, jos ei muuta sitten, joo. Mutta semmosia, hei, kerro sun mielipide ja paina hypetystä, jos tykkäsit tämän tyylisestä Shinolan muisteluvideosta ja yleensäkin elokuvamuisteluvideosta sitten. Ja kiitoksia tosiaan Supersäkkin jäsenille. Tässä scrollaa heidän hienot nimensä tässä saman aikaan. Ja tosiaan, jos tuli jotain kysyttävää näistä tai kommentoitavaa, niin saat sitten kommentoida ihan ehdottomasti sinne sitten tämän videon alapuolelle siihen kuvaruututekstiin ja paina tykkää tosiaan. Ja katsotaan seuraavassa videossa sitten lisää hommia. Kiitos, että jaksoit katsoa. Se on nyt moro sitten tällä kertaa. This is the life of a VHS man.